Tää on kyllä tosi kiva tää tällainen terassi täällä Nastolan raitilla. On niinku hyvä ilma ja hyvää ruokaa. Joku oli Instagramiin, laitoin sille pannin. Kun mä eilen otin kuvan tosta lautasesta, kun mä olin jo vähän syönyt, niin se laittoi mulle viestin, että tarttisko joskus vähän siivota? Niin mä ajattelin, että tarttisko joskus vähän siivota sitä listaa, ketkä pääsee mölisemään. Että kun en muista. Kato, siihen tuli pimppari. Onkohan se... Täällähän on niitä jumalauta. Monta täällä näitä vittu menee? Jos näitä nyt rupee... Siinä on nyt jo... No onko sisällä? Vittu, onko siinä joku pesä jossa? Mistä näitä tästä tulee? Ei näe mitään mennä sisälle. Kyllä tässä nyt lähtee silleen, että sisälle pitää mennä. Ei tästä tuu hevon vittua. Nää puree. Kaapas kansalaiset, kun täällä Nastolassa ei syrjäseuduilla juurikaan poliisia näy silleen muuten vaan ennaltaehkäisevästi, niin jos Nastolan ruokapaikat alkaisi tarjoamaan 5 eurolla poliisiaterian, poliisille ateriat, niin silloinhan täällä Nastolassa olisi niin turvallista kuin olla ja osaa. Kaikki poliisit kävis syömässä tuossa masunsa täyteen ja olisi niin turvallista ja näin poispäin. Mutta kieltääköhän joku suomalainen laki, joku tasa-arvolaki tai joku tällainen, että tarjottaisiin poliisille ja vain ainoastaan poliisille 5 eurolla ja muut maksaa 10. Mutta jokuhan voisi sellaisen testin tehdä ja katsoa, että kuinka paljon turvallisuus paranee ja kuinka paljon rikokset vähenevät, kun poliisi saisi 5 eurolla raikkaan ja hyvän aterian Nastolassa ja silloinhan tänne kaikki ympärikuntien poliisit rynnisivät syömään masunsa täyteen raikasta ja ravitsevaa ruokaa vain 5:lla ja samalla turvallisuus kohenisi. Jopas tuli kivat ilmat tänne. Mennään terveyskeskukseen, mun pitäisi päästä aikaa ottamaan ja tällainen. Mennään tästä, niin ei tarvitse kiertää. No niin, taas saa vetää huumetta suoneen. Ihan yhteiskunnan varoin. Tuli tällaista 5 millistä neulaa. Mulla on ollut 8 millistä neulaa tässä. Mä ensimmäinen satsi, niin mä otin vahingossa 8, kun en mä tiennyt mitä pitää käyttää. Niin nyt on tällaista ja tällä nyt sitten varmastikin pärjätään. Maanantaina on sitten taas diabeteshoitaja. Soittelee. Mä oon tehnyt päätöksen, että mä sitä Victoza-lääkettä rupee käyttämään. Mä aion jatkaa lampuksella. Mut siinä on sellainen juttu, että mulla on lantuslääke lopetettu, joka on korvattu Victoza-nimisellä lääkkeellä. Ja mä en sitä Victozaa nyt rupee kuljeteko käyttämään, niin tarvii noin reseptit saada muuteltua ja säädettyä kohdalleen. Nyt lähdetään kotiin. Meillä on täällä varjopaikka.
varjopaikka. Ja mulla rukee auton rekisteriotteessa ambulanse, niin silloin tänne saa oikeesti ajaa. Näin taas yhden kerran. Toi on vankivaunu tuolla, mikä menee viimeisenä. Siellä nimittäin onnelliset lusivisiomatkalaiset matkustaavat siellä onnellisissa olosuhteissa. Turvallista matkaa. 12.22 junasta Uudenkylän kohdalta Kouvolaan meni vankivaunu ja tänään on tiistai, että täytyy ensi tiistaina yrittää tossa tsiikaa, että meneekö taas vankikuljetus. Minneköhän toi on menossa? Konnunsuokin lopetettiin, niin nää menee jonnekin muuhun lepolaitokseen. Mihin se Roosa pääs? Mihin Roosa? Kurkur. Ätyttääkö? Missä kissa? Joo, vein tossa Teen mustikkaan se kuulemma. Tää se muuten on järkevää näissä jutuissa. Tosta mä en saa lain mukaan ajaa, mut täältä mä saan ajaa, kun täällä ei oo minkään valtakunnan liikennemerkkejä. Ja toi kävelytien merkki johtaa tohon niinku autotielle. Niin olisi nyt luullut, että siitä saisi ajaa ja näin. Ja tosta ei saa ajaa tonne. Kummallisia liikennesuunnitteluita täällä joka puolella Suomea. Kun sitten taas, jos meillä on tällainen tie eikä ole kieltomerkkiä, niin silloin siitä saa lain mukaan ajaa. Että ketähän toikin liikennemerkki ihan oikeasti palvelee? Ja toinen kysymys, kuinkahan monta sataa tuhatta Suomessa on tollasia liikennemerkkejä, mitkä maksaa, millä ei oikeasti ole minkään valtakunnan virkaa. Tuliko jano? Ei sinne sukeltaa. Tuliko jano?